Heitto ei kuule yhtä. Harmi. Joo. Joo. Mm? Kesän ensimmäisiä lämpimiä keliä. Ei, kun otettiin tämä läski kyytti ja lähdettiin tuonne Huuhanmehteen kohta. Totta, mitä sille on tällä kertaa sanottava. Tuollahan tuo vahko jotta pihalle. Kyrpä, bensaloppu. Oot sammuttanut. Enemmän pyytä kuin käännistä. Älä kun haastattelun tee. Huuhun. Sinnekin. Mennäänkö sitä huuhun? Ei se nyt niin on lukittu tietysti. Joo. Eipä lähettykään nyt huuhalle. Tällä kertaa on vaan tämmönen on. AA1 18 Korinen ja Lapinlahti. Olisikohan tämä meidän kumin, niin tämä helpot. Koululaskierros. No. Eipä nyt aliarvioi. Kommeilla paikalla katsotaan, että milloin alkaa vituttamaan. Eka alla väällä. Siitä se lähti. Hei, eka väällä. Joo, 109 metriä. Aika ettelään tuo korjaten. On kyllä tänne vaikken näköinen. Ylämäkkekin, vaikka ei näytä. Ei se ole kommeen maasta. Nyt tätä malli, siitä lähti. Jumalauta. Ripuli heitto se oli, mutta... Hyvä. Se on korilla. Oho. Oho. Siitä olisiko? On. Tiedätkö uusi putteri, jos se heittää? No, testi. No. Ei sitä osaa. Ei se vituta tosiaan. Jää minua vähän puki harmittaa ikäänsä. No. Odotin jo itselle ainakin. Täällä on sitten aika tiukkia mäkiä näköjään. Heti kakkoselle. Vierotus ansa tulee sieltä. Heti vaan kakkoselle siirryttäni. No niin, nyt on hengitys laantunut vähän. Lähdetään kakkosväylä 84 metriä. Vanha lasikka. Ylämäkke. Tyyni keli on nyt ja ilman kanssa tässä kohdilla. Tää on possilla siinä vaan. Jaha. Mä oon katsottu. Ei vittu, mitä nämä minun kämmenet? Tää on paska. Oho. Jepa alo. Ei korina. Kua ei oo osus. Kua ei. Jännittää. Jännittää. Ei. Piipsä tekee. Lähellä. Puhutteri tehtissä. Niin. Anna sen pikkimmän. Sen pikkimmän se. Eka. Kirkon paat. Kyy. Mullapa se taattaa nelonen lipsahtaa tähän. Ei saa tämä vittu perittää. Kyrpä. No niin, kolmos väylä. Paljon oli pittuutta. 8-3 ja kyrpä mainta tuolla välissä. Joo. Ei näköjään alkuin. Se meni vähän sinne. Vähän mehtä. Mun tuonne jää vittu kori tuonne. Vähän mehtä. Tää lähti vittu nokka alaspäin suoraan. Sitä sitten niin pitäis vittu peleikistä jättää. Tää on vaan vittu vamma, niin kun Essu pelaa. Kato oppu. Mane! Hoho. Pirki. Joo, pirkolla. Yes. Kyllä se männöitä. Totuus. Tuu, että vankku. Niin, elikkä nelos. Väärä. Minä heitän elektroon. Tää on 9 metriä alana. Aijaa, ja pohti, kato miten. Kävi. No, toisaalta hyvääkin.
Putteri Forret. No niin. No on. No ihan täysin alle. Oh, haara-asento. Kyllä. Veesilmän taktiikalla ja no ei se kaakana ollut kirpe. Vitos väälä, parvitone. Se ei näe estona muuttua, se on ennen noita kahta issua. Sieltä projone gripillä ja... Vittu! No ei se ainakaan manda ohi voi mennä. Hyrpää! Teka, että me tänne vasemmalle pitää pyrkiä. Joo! On tää välinen. Ei toki make oikeesti sinä matkua. Kokkella se kori olisi tuolla. Oho. Voi vittu, että se osuu niihin puihin. Mille? Ei. Joo. Kutos, väylä 93 metriä. Aurinkko. Trespassi. Onpa alivakko. Oho. Sanoo, että se vitu on kulunut sieltä näitä. Tänä usko. Vittu. Ei se. Ah, ja ylös ja... Vittu. Oho, jes. Onko liikeen? Jes. Ei milloinkaan pitäisi heittää milloinkaan käymään. Hei, tämmöinen. Seiska väylä. On, on hyvä. Alle ihan miellyttävä. Näytäpä meister. Ja flik. Onpa perketi. Oho. 120 metriä ainakin. Hyrrö. Yhden silmän taktikka. Hyrpää. Joo, kasi väylä 90 metriä. Nelikonen banaani. Tämpä tiukka antero, minkä katsotaan, miksi flikki tehdään tänne. Vaan tuloahan se ei saada. Tämä tullo olemaan niin kovaa peittymistä mä heti. Niinkö mä en? Ei yritä vaan tonne mutka ilman mitään kiikkaa. Niin. On hyvä. Ei ihan, en ensimmäisenä se pommia hakee yllätä, kun minä niin. Pomma. Chat ja Gorner. Ja Max Gorner. Mikä ysi väälä on next? Varnelonen ja alamäkki. Onko sinne joo? Pitää sä pitää minun vastuun. Joo. Elikkä puolivälissä ollaan niin sanosti. Ei tämä nyt lyhyt rata oo kumminkään. Väliaikatuloksia. Elää. No. Elikässä on kahdella pistillä joo. Niin. Ei sitten se enempää. Onko minkäännäköistä temppua esittää? Ei. Joo. Tuaskikka. Ei oo mullakaan. Vaan tämä se vedä tänne. No siitä on. Kolahtaa rautoihin jossain vaiheessa. No siitä. No missä vitussa on koron? Minä veikkaan, että se on tullut kyllä aika alla. Varmaan kyllä au. Niin. 205 metriä tuohon alasuuntaan. Tuolla muuten hei, tuolla näkyy joku lippu. Eikä se tuo. Missä? Tuolla vittu kuusikon takana. On. Ja käymme. No, tossa on aika hyvä tuonne aukkeli. Niin, me... vaan taittaa. Ei kun lipees! Voi vittu! Katapa mene kemään. Aika meni syvälle. On se siinä allalla. Pikku ansas. Kaikenlaasi. Paineet. Ei ole näissä sikään. Miten olis minä sitten lähtenyt? Tässä vaiheessa ilta. Jännittää tänne tuolla. Kyllä jäni. Taita! Se on siellä pikku vasemmalle. Mennä vituun sulla. Hei! Vaan ei mä en taakse. Vaan ei. Mikä on feng shui? Aika saatana monen pusikko tiellä. Jääkö vähän metikkö? Ei tarvitse päin tekemään, mikä on tilattu tuo kiekko tuota. Vitte sitä kulmua heti. Joo. Alakko oli jyrä, että tuli heti tänne. Niin se tuo flikki on nyt kanssa
se on tyyni keli, niin se vaatii sitä anteroa. Perkele jään vähän. Ah, on. On. Kyllä. Kato. Siinä on taas 200 metrin putti ainakin. Kypää väylä. Vitummonen käyräkyrpä tuonne ja helveti monen ylämäki. 2 metriä ja tuolla. Mikä on valinta? Tämä on vähän arvuutus. Starbossi kämmenellä. Nyt haette niinku kunnon anterolla tuonne. Haetaan vitummoista anteroa. Jaha. Tässä voi käydä huonosti ja käy tuonne. Ei. Vähän hais ollut hyvä. Ei mulla voimat ole. No, tekniikkalaji. Riittää. Joo, eli veskyrvällä ollaan vielä. Takana tuommoinen pömpeli. Väylä numero 11. 900 metriä tikkusuora alamäki tuonne. Emilillä on siinä kiekko kädessä, niin siitäpä se näyttää, miten se heitettiin. Oho. Aina vaan silmät kiinni ja tääsiä saatana. Se on vittu paras. Ja ahnes on valttia, niinku siinä nää. No se on... No se on niinku varma kolomun. Ai kun lähti ylös, se on sinä ylikoraa. Kyrkki! No on se parempi kuin minun. Nyt annan kyllä arvosana 0-5. Hyvä grillikota on kyllä. Vaan siellä on se kori tulla takana. Tää? Niin, ja tossa vähän pyyssä vielä jo. Hetki tuli linja. Ai niin nuu. Oho. Oho. Tuo on kyrpä. Kyrpä? Onhan se. Aa. On. Eihän mä matkakin viikko. Eihän tämä ole. Tuo, että tekis meille tappuja. Ole älä. Kyllä mä olen paskin putteri tämä nyt. Nyt menee viimeinen kerran tällä kertaa. Tässä ei oo. Kouplaa pukia, kunhan ei peli tasaa. Kunhan ei peli tasaa. Väylä numero 13, 81 metriä ylämäkkejä vasemmalle. Ja on puita. Eli kämmeny väylä. Jää, se on tää siellä. Aivan hyvä tekee. Tähän väline. Ku... Vittu kori alla saatan. Siitä. Emeli viimeistelee varman kolmosen. Melekke yläpeltti. Yläpeltti. Ei vähän tuuletin saatan. Mutta ei siinä turja oli ne myös. Rojonen power gripille ja TT2. Ja lähti ihan päin vittua tämä saatana. Et se mitään vaikeeta on tässä. Joo. Ei oo vaikee tämä. Noin. No niin. Nyt on saavuttu väylälle numero 15. Paari 3. 63 metriä. Ylämäki oikea. Kakkonen. Aika jyrkkinä. Kolmonen. On hyvä. No sehän, no, vähän puu. Fiasko puki lyhyellä väylällä. Nyt ois fiasko. Meissel johto. Fiasko holari ehkä tähän hyvä. Ja Antero on vaan tarpeeksi. On hyvä. Lähti, mutta... On hyvä näkö. Nyt on Fatmanille vaijia kympin puutti ja ylämäki. Pirkon paikka siis. Kyrpää. Ah, mulla on tässä paine, kun meni. Menikö? Hiljaa. Oh. 7 metriä kumissiin. Kyllä minä sanoin, että antoi putteri kyllä vittu viskon mee. Mikä? Paska. Joo. 600 väälä. Äsken meni Pirkolla johto. Äsken korjan tuolla. No ei se tämä kamera näytä, vaan tuolla muutkan takaa, niin aika tiukka ränni on puutus. Joo. 101 metriä. Ja kiekkovalinta. Oh,
lähettä varovana. Okei. Ja loppu siihen. Iskun paikka. Mitenkä se taas pahaa meille teki? Aika hysiä. Ei. Lipsahti. Hei, on se parempi kuin mulla. Lipsahti. Siinä on iskun paikka. On! Yes. Oho. Yes, hyrpä. Ja toisiksi viimeistä koria vietään 81 metriä, lyhyt ja suora. Siitä Emeli ottaa näyttöä, miten näitä suora lähtee. Kato, onko täydellinen? Jolla liikkaa. No. Orava. Ei se ihan liikkaa. Lyhyt ja suora. Sillä on tämmönen flikki. Ai. En tuota en lähtenyt alun perin hakemaan. Nyt on iskun paikka. Ei! Olpa. Joo, viimeinen väylä. Lapin lähellä 79 metriä. Hento ylämäki. Pikku vasen tuonne puitten taakse. Emeli pisteen joholla tällä harjoituskierroksella. Laitan varmaan. Elikkä, tässä nyt ei enää hirveitä tapahdu tässä välillä. No toivotan tälle. Oi. Yes. Oi. Nyt toivotan. Suunnitelma. Mies tasapeli. Kori alle vaan. Suunnitelma lähtee vähän vasemmalta tämmöllä. On. Paitsi. Elä sano. Joo, ei se kyllä kakkosen paikka ole. Ei se kakkosen liian. Toivottaan parasta. Yes. Onko nyt tulos? Nyt jos saat korin, niin voitto. Tasapeli, jos saat tuohon korin alle. Oho. Eipä jäänyt varma. Jännäks meni. Vähän oikealle kumminni rappe. Hyvää mieltä kumminni. Koska tasapeli. Tämmöstä tarinaharjun tyylistä settiä tiellä. Mäki aika vituusti. Vituuttavan tuo lopuun sulaminen. Tai no käytännössä eihän koko ajan meni. Koko ajan se meni. Pistillä tuonne. Niin. Ei, mutta ei ollut isoja eroja missään. Ei ollut. Paitsi alussa mennessä. Niin, tässä olla... Mulla meni ihan vituille. Ei sillä kahden pisteen ero tässä loppuun. No, on se aika. Vituutti se silti. Vituuttaa se. Semmonen. Joo. Eipä ollut ennen oikeastaan muuta. Ensi jaksossa palataan. Heippa.